Täällä Vaasan kauppahallissa vietetään tänä vuonna 110-vuotisjuhlia ja tänään on sitten kahvitarjoilu. Ryytivakan Raisa Kari, onko 110-vuotias vanhus vai vietetäänkö täällä hallissa tuollaista parasta keski-ikää? Täällä Ryytivakan terassilla on kolme vaasalaista. Te olette varmasti jo pitkään käynyt täällä kauppahallissa ja tämä ei ole varmaankaan ensimmäinen kerta. Kyllä monta kertaa, melkein viikoittainkin. Minkälainen oli ensimmäinen käynti kauppahallissa, muistatko vielä? No enpä todella muista, siitä on niin monta kymmentä vuotta. 40-50 vuotta. Ja kauppahalli on tullut näiden vuosien aikana tutuksi? On ehdottomasti. Entä nämä muutokset, joita kauppahallissa on? No, tämähän on ihan nyt, mä justiin sanoin hänelle, kun me tultiin, että tämä on nyt niin monipuolinen, ollut jo vähän aikaa, niin piti useamman vuoden, että tämä on niinku erilainen. Ja varmaan on niinku ihan hyvä näin. Täältä löytyy kaikkia. Miltä tämmöinen erikoiskahvi maistuu esimerkiksi kauppahallin 110-vuotiskahvi? Hyvältä. Erittäin hyvältä. Entä täällä? Onko kauppahalli tullut vuosien aikana tutuksi? On. Varmasti yli 50 vuotta olen käynyt täällä. Hyvät liha- ja juustokaupat. Niin silloin aikanaan? Kyllä, joo. Pitäisikö vielä olla tällaisia pieniä juusto- ja makkaraa myymällä? Kyllä, mieli hyvin se elävöittäisi tätä hallia. Tämä olisi mahdollisimman monipuolista. Se taitaa kuitenkin olla vain semmoinen toteutumaton haave, kun nuo marketit jyrää päällä. No sehän siinä on, mutta kyllä täällä näköjään näillä pienetkin kaupat menestyy. Tässä on juustokautta ja tässä on riitivautta ja tässä on lihakautta. Entä täällä? Millaisia muistoja kauppahalli herättää? No täällä on oltu töissä edustajana kuin monta vuotta. Hän on myynti edustaja, niin tänne on myyty paljon tavaraa. Joo, on tullut ihan tuossa ammatissa tutuksi. Joo, kyllä.